No se on Pekka Sähkökiitunta tässä, morjesta. Ajattelin tällä kertaa esitellä vähän, että miten tuommoinen perusmoottorinohjain kytketään. Tätä samaa ohjetta voi käyttää monessa muussakin moottorinohjaimessa, oli ne piuhat sitten mitä tahansa. Että tämmöinen nipputyössä näitä piuhoja näyttää hyvin epätoivoiselta, mutta yleensä ne on aika pitkälle standardisoituja. Ja meillä on nyt tarkoitus kytkiä tänään tuommoinen 500-wattinen pikkumoottori, ja me kytketään siihen myös pakki. Tehdään 3-osainen nopeuskytkin. Kytketään varashälytin ja kytketään tämmöinen virtalukollinen kaasukahva, missä on myös jännitenäyttö. Saadaan mahdollisimman monipuolisesti kytkettyä ja tehdään tämmöinen toimiva setti. Akkuna meillä on tällä kertaa 60-volttinen Lion-akku, tuommoinen 20-amperinen 1200 wattituntia. Ja moottorin ohjaimena tuommoinen 48, 60 ja 72-volttisena toimiva 40-amperinen ohjain, mistä 60 voltilla saadaan piikkitehossa 2,4 kilowattia. 72 volttia sitten vähän enemmän. Mutta lähdetään ihan perustassa. Meillä nyt ajan säästöksi ollaan sitten tehty tämmöinen juttu, että ollaan kytketty tänne jo nämä virtakaapelit kiinni plus plussaan ja miinus miinukseen. Ja moottorilta tulee tämmöinen 3 vaihekaapelia ja ne on kytketty tänne jo vihreän vihreäseen, keltainen keltaiseen ja sininen siniseen. Moottorilta tulee myös tämmöinen halanturikaapeli, joka täytyy kytkiä kiinni. Ja yleensä näissä kiinalaisissa perusohjaimissa se on aina, siellä löytyy se vastakappale, mikä on täsmälleen samanlainen. Eli moottorilta tulevat kaapelit kytketään ne vaiheet kiinni ja hala-anturi kiinni. Ja nyt meillä on niin kuin moottori kytketty. Meillä on virta kytketty, mutta meillä ei tietenkään akussa ole vielä virtaa. Kytketään ensin seuraavaksi muut laitteet kiinni. Kaasukahva on yleensä standardi. Ja siellä on yleensä värit vihreä, on signaali. Musta on tietysti mahdotus ja punainen on sitten, tulee moottorin ohjaamalta kaasukahvalle se 5 voltin jännite. Se on 5 volttia ja kun tyhjä käynnillä, kun sä painat kaasua, niin täältä tulee takaisin 0,8 volttia ja tällä kaasulla noin 4 volttia. Ja meillä on tämä kaasukahva täällä. Tässä täytyy olla sitten tarkka. Joskus kun vaihdetaan erimerkkisiä kaasukahvoja ja erimerkkisiä ohjaamia, niin nämä värit voi olla eri järjestyksessä. Eli kannattaa aina tarkistaa, kun teette uusia kytkentöjä, uusia kaasukahvoja tai vaihdetta moottorin ohjaamia tai muuta, että kaikki värit on samassa järjestyksessä. Eli tässä vihreä vihreäseen, musta mustaa, punainen punaiseen. Tässäkin oli, mä tein tämän jo ennen tätä videota, me käänsin tämä vihreä ja musta oli eripäin. Niin tarvitaan tämmöinen, tämä on hirvittävän kätevä tämmöinen setti, kannattaa ostaa itselleenkin tämä vaikka, missä tämä nyt myydäänkään kiinnostaa. Mä nyt itse tilasin tämän. Tämmöinen tikku työnnetään tuonne noin, ja se lähtee noin liittimet tuosta aika helposti irti. On helppo käyttää, ei tarvitse mitään ruuvimeisseleitä tai mitään muuta käydä hiomaan. Ja eli kaasukahva kytketään kiinni näin, värit väri. No nyt kun meillä on tämä virtalukko täällä näin, niin me tähän tarvitaan tänne tietysti virtaa, mikä yhdistää sen tänne, jotta tämä moottoriohjaan herää. Eihän me haluta, että se koko ajan on päällä. Ja aika usein, kun vaihdetaan tarvikemoottorin ohjain, niin siinä moottorin ohjaimessa itsessään ei ole virran ulostuloa. Joten tässäkin me ollaan tehty tämmöinen hyppykytkin, tai hyppylanka, mikä tulee täältä akun plussasta, tulee tähän liittimeen. Ja täältä tämä keltainen liitin on akulta. Eli täältä tulee jatkuva virta virtalukolle, sä käännät sen, tämä on vähän niin kuin katkaisija, käännät sen päällä, ja sitten se virta tulee takaisin tänne moottorin ohjaimelle. Aika usein moottorin ohjaamissa niin se herätevirta on tämmöinen yksittäinen, joko punainen tai oranssi piuha. Sen kannattaa aina tarkistaa sieltä valmistajan ohjeesta sitten, miten se on tehty. Joskus se voi olla tämmöisessä moninapan liittimessä. Siinä voi olla jopa samanlaiset värit. Tämä koskee yleensä noita fatskuuttereita. Niin se kannattaa aina, kun sä irrotat moottorin ohjaimen, mittaa mustan ja punaisen väliltä, onko se 5 volttia vai onko se 60 volttia. Mä oon useammankin moottorin ohjaimen ja skootterin korinon näistä palaneista moottorin ohjaimista ja palaneista piuhutuksista, kun on tehty vähän vääriä kytkentöjä, ei ole tiedetty mitä tehdään, niin silloin voi aiheuttaa kalliin vahingon. Ei ne moottorin ohjaimet ihan halpoja ole, eikä nämä johtosarjan uusiminenkaan ihan mitään halpaa ole, että tarkkuutta ja varovaisuutta suositellaan. Eli nyt meillä on kaasu kiinni, meillä on täältä virta kiinni, mikä menee virtalukolle ja sieltä tulee herätinvirta takaisin. Tämä on se kytkennät, millä saadaan moottoriohjaan päälle.
Kaikki muut tässä on niin kuin tämmöisiä lisävarusteita. Tähän tarvitaan moottorin toimintaan nämä vaihekaapelit, moottorin hallaantori, kaasukahva ja herätevirta. Niin näin pienillä kytkennöillä me saadaan tuo moottori jo pelaamaan. Ja nyt kun kysymys on uudesta ohjaamista ja uudesta moottorista, kytketään tuo akku ensin kiinni, niin välttämättä nämä vaiheet ei ole erimerkkisissä ohjaamissa ja moottoreissa niin kuin keskenään synkassa, vaan joutuu tekemään semmoista kaapeleiden, vai etsitään se oikea järjestys, että moottori pyörii sille smoothisti eteenpäin. Muuten se voiko sä kaasua paan, niin se nykii tai se tärisee, tai sitten se ei tee välttämättä yhtään mitään. Niin pitää tehdä aina semmoinen tunnistus, tai sitten lähtee sitä vaiheessa. Mutta löytyy sieltä mun verkkokaupasta, niin löytyy sieltä blogista, löytyy myös ohjeet, kuinka tehdään, jos ei ole käytössä automaattitunnistusta. No tässä ohjaimessa on se automaattinen tunnistus. Ja sitä varten tällä ohjaimesta löytyy punainen, tämmöinen valkoinen kaapeli, mikä yhdistetään tähän toiseen valkoiseen kaapeliin. Ja kun nämä kytkee yhteen, se lähtee pyörittämään moottoria ja tunnistaa automaattisesti tuon moottorin vaiheet. Eli kytketään virrat päälle. Noin. Meillä on nyt siellä jännite 66 volttia. Mäkku on melkein täynnä. Ja kytketään tämä valkoinen piuha yhteen. Ja nyt moottori lähti pyörimään. Ja nyt jos se pyörii väärää suuntaa, niin me voidaan muuttaa se moottorin pyörimissuunta. Otetaan se irti, laitetaan uudelleen kiinni. Ja nyt moottori lähtee pyörimään toiseen suuntaan. Eli näin helppoa. Siinä se oli se automaattinen tunnistus tässä. Eli tämän kummosempaa ei tarvitse tämän ohjaimen kanssa ryhtyä. Sitten jos joutuu näitä piuhajumppaa tekemään, niin siitä sitten saa sen pari kahvikupillista varata ja kynä ja paperia ja tunnin verran. Ja mahdollisesti siinä on 36 vaihtoehtoa näissä piuhassa, niin siinä voi aina hetki mennä. Otetaan virrat pois päältä. Mitäs muuta me halutaan kytkeä? Me halutaan kytkeä tähän 3-osantinen nopeuskytki. Ja 3-osantinen nopeuskytkin on yleensä aina tämmöinen kolmen nippu kanssa. Keskimmäinen on aina moottoriohjelmalta päin, on aina tulo. Ja se kytketään ykköskanavaan, niin silloin toimii ykkösnopeus. Sitten kun tämä, missäs mulla on katkaisija tuolla, 3-osantinen nopeuskytki. Sitten kun se on kakkosasennossa, se ei kytke mitään yhteen. Ja sitten kun se on 3-osasennossa, niin sitten se kytkee nämä toiset laitet yhteen. Ja tähänkin me ollaan tehty tämä, niin yleismittarilla voi tarkistaa nämä, että missä nämä keskimmäinen on yhteisessä näihin laitoihin, niin voidaan tutkia se, jos ei tiedä, missä järjestyksessä nuo piuhat on. Ja nyt kyllä se kytkettiin toi kiinni ja sitten vielä katsotaan, että toimiiko se. Eli ykkösnopeus päälle ja moottori pyörii ja kakkosella pyörii vähän lujempaa ja kolmosella vielä vähän lujempaa. Joo, eli 3-osantinen nopeuskytkin toimi siis, että ykkösellä, kakkonen ja sitten 3 nopeutta, ja ne sitten toimii kaikki eteenpäin, taaksepäin ei ole kuin 1 nopeus. Ja nyt tämä moottorin ohjain toimii myös sille, että tässä on myös pakkitoiminto. Ja tämmöinen moottori voidaan asentaa vaikka kartingautoon tai mönkiään tai mihin tahansa, ja halutaan se pakki. Niin siihen on kelpaa myös ihan tämmöinen peruskatkaisija, mikä vaan kytkee päälle ja kytkee pois. Ja tässä ohjaimessa peruutusvaihteen johto on tämä vihreä keltainen, mihin kytketään se tulo, mikä menee tänne, katkaisija päälle, niin se pitäisi yhdistää maihin. Se voidaan joko laittaa tänne moottoriohjelmien maahan, mutta kuten me nähdään täältä, niin tämä hyppylanka, mikä tässä on, niin me käytetään nyt hyväksi tätä näin ja kytketään tähän maahan. Ja nyt se on, niin kuin pakki on yhdistetty tämän kautta tuonne maihin. Ja nyt se pyörii tuonne suuntaan ja nyt se pyörii tuonne suuntaan. Ja kuten huomaatte, nyt kaasu on pohjassa, niin se pakin nopeus ei ole kovin suuri. Mutta se on ihan turvallisuusnäköseikka, että se ei niinku hyökkää ja eteenpäin se menee sitten taas tuolle railakasti. No niin, nyt meillä on nopeus, meillä on pakki ja mitä muuta me tarvitaan. No täällä on vielä sitten tietysti nopeusmittarille löytyy signaalia ja sitten löytyy jarruille highbreakia. Ja sitten löytyy varashälyttimelle. No varashälyttimelle voidaan vielä kytkeä tässä kohtaa kiinni. Eli kiinalaisessa varashälyttimessä on yleensä aina tämmöinen
standardin liitin nelinapainen ja sitten siinä tulee kaksi napainen, eli tähän tulee jatkuva virta. Eli sekin voidaan ottaa tästä samalta liittymältä. Tähän tulee aina jatkuva virta. Ne on merkattu punaisella. Ja. Eli oli tämä virtalukko päällä tai ei, niin tähän tulee aina virta. Ja nyt on kytketty varasäilytin kiinni. Ja tämä pitäisi nyt pelata tästä, kun noin se meni päälle. Tuosta meni päälle. Ja sitten tässä on myös semmoinen ohjaajan toiminta, että voi ajaa ilman niin kuin avaimia. Ei tarvitse, voi ottaa avain tuosta pois ja painaa tuosta pari kertaa tuosta salamankuvasta. Niin nyt meillä on moottoriohjaan päällä. Ja voit ottaa niin kuin periaatteessa akun pois ja se, tai avaimet pois ja se silti toimii. Ja sitten jos se halutaan pois päältä, niin painetaan tuota aukinäppäintä noin. Ja nyt se ei pelaa aina. Sitten laitetaan taas säilytys päälle ja voidaan jatkaa matkaa. Se rupesi jo hälyttämään. Siellä on herkkä tunnistus päällä näköjään, kun vähän liikuttelee, niin se rupeaa heti huutamaan ja varoittaa, että älähän vie minua. Mutta tässä oli nyt peruskytkennät moottorin ohjaimelle ja näille se pitäisi periaatteessa onnistua. Nyt meni huonosti. Joo, tässä oli kaikki tällä kertaa tästä moottorin ohjaimen kytkennästä. Eli tässä oli nämä kaikki peruskuviot tämmöisellä perusohjaimella. Ja palataan taas seuraavalla videolla. Käy tsekkaa tuotteet pekansähkökiituri.fi ja palataan taas. Moi!